Tää on rouvakin Ferrarin viereen. Tähän on hyvä lopettaa. Oi. Kato. Nyt on kuule Miami Vice. Voi että. Nyt on hieno. Tää on hieno. Testarossa. Oi jumalalla. Huomaa tuo peiliasento. Ei oo ihan täysin se Miami Vice -versio. Siinä oli vain kuskin puolella yksi peili. Voi. Tää oli huipennus. Ja punaisenahan tietenkin olisi Outrun tullut meille. Ai.